sä saisit itsesi näyttämään toisten silmissä joltain muulta, mitä sä itse et ole. Morjesta, morjesta! Hei, viime videosta ei ole aikaa. Vähän harmittaa sinänsä, että ei ole tullut videoita tehtyä, mutta tää remppahomma on mennyt vähän niinku toi varjo tosta kännykästä niin tän niinku homma edelleen. Eli tosiaan mä oon halunnut tehdä remppaa valmiiksi ja ei oo jaksanut siinä kylkeä sitten tehdä videoa, mutta mä en oo vieläkään saanut valmiiksi sitä, että sinänsä ei mitään hätää, että tällaisia videot kerkee vielä tulemaan. Suht valmista täällä alkaa olemaan. Saadaan työtasot tuohon paikoille ja tällä hetkellä meikä listottaa täällä vielä kämpillä noin, niin mä voin vähän näyttää tosta, siellä on vähän jalkalistaa paikoilla ja on vaikka mitä. On hienoa seinää ja kuviointia ja vaikka mitä kaikkea. Mut sen verran hei, mua rupes askarruttamaan tällainen aihe kuin Whale Game, vai mikäs tää nyt on tää? Lehdistä on lukenut noista peleistä, mitä niinku tulee nettivillitykseen mukana, niin nyt on se uusi itsemurhapeli. Mä vaan haluun kertoa, että ihan jokaiseen juttuun ei kannata lähteä mukaan. Siitä paineesta, että joku sua niinku ns pakottais tai että sä oot nössö, kun sä et uskalla. Älä lähde sellaiseen. Älä riskeeraa sun omaa henkeä sen takia, että sä saisit itsesi näyttämään toisten silmissä joltain muulta, mitä sä itse et ole. Edusta rohkeasti omaa itseäsi, edusta omia mielipiteitä. Jos joku suuttuu sen takia, että sä et halua tehdä jotain sellaista, mihin se sua haastaa, niin sä et ole nössö, vaan sä oot rohkea, koska sä puolustat itseesi. Tän mä halusin teille sanoa, koska mua harmittaa sellainen ihan sikana, että jengiä painostetaan tekee jotain tollasta tai sit tulee joku tollainen haaste, sut haastetaan joku tollaseen juttuun. Sit jengi vie sen niin äärimmäisyyksiin, että siinä on jo henki kulta, henki kallis on jo niinku vaarana. Älä riskeeraa omaa henkeesi sen takia, että sä saisit itsesi näyttämään jonkun toisen silmistä rohkealta. Hei! Edusta ittees ja oo rohkea omien mielipiteittesi kanssa. Mä teen seuraavalla kerralla sellaisen videon, missä kuvaa vähän, että missä mennään ja sitten taas alkaa tulee näitä videoita enemmänkin. Kiitos teille kaikille, ketkä olette laittanut viestiä, että hei, missä on rumpuvideo, missä on äijän videot. Että pikkuhiljaa kun valmistuu remontti, niin sit alkaa videota tippua. Nähdään taas seuraavalla kerralla, seuraavaan kertaan. Hei! Hei!